Kuumentaja. On niin raju. Ruveta juomaan, kun Petteri kiilannut. On rajua hommaa. Ajettiin 200 metriä. Johan tässä ajettiin 200 metriä. Hyppäs tuosta pikkukiekon tuosta. Mitä nää teit sillä? Tai killi osoitteeseenkin voidaan vaihtaa. Kyllä. Kylläpäs manuaalipyöräijällä on tässä hieman lämmin. Oliko se sulla tuo Itse en käytä tehoja. kortokin päällä? Miten tämä akku hupsaa? Täytyy olla suojautunut. Oi saatana, kyllä hissitoloppa. Onko tuo pirikello? On. Se on tärkeä. Sitten on ne heijastimet, missä... Onko se niin ja onko se... Tuossa on puuttuu diski tauolle. Muista hymyhuulilla ottaa. Oikeinpäin pullo. Väärinpäin pullo. Hymyhuulille pullo. Hymyhuulet. Niin. Suukon saavat. Kyllä. Nyt se näyttää. Se on Hännisen Japea opettamaan. Tää aina juon hymyhuulit pullo. Älä irvistä. Kokeilla. Se on sitä hartsport. Huomasitko, kun Anssi ei tarvinnut edes kattua. Se otti heti pullosta oikeinpäinkin. Oh. Ei ruveta suck me sideways. Anssi on kokeneempi. Yritin Kaupataan se gravelilla. selvästi kiinni. Epäonnistun sillä. Sairastuu. Hui. Siinä on kuuma. Taidan olla tulossa kipeäksi. Mitä löytyy? Mitä täällä oli täällä paljon? Tässä se Kimmo. Joo. Kimmo on rengas vaihdettu. Mitä se sanoo Anssi, että täällä on paljon täällä mettässä? Puita. Puita. Petteri tunnisti, että ne on mänty. Nämä on mäntyjä, niin näitähän on. Joo. Aika paljon. Se on mäntymettää. On. Puita siellä Siinä on. on kelo. Ensin päähän ja sieltä käsin se vaikuttaa muihin vaivoihin. Hyvä, oliko se? Pottu, sormet, varpaat, vai oliko se eri biisi se? Sehän lastilla on. Niin, sä et tarkoittanut nyt sitä baarikärpästä meinaa. Joo. Nää pappa 155 V. Antaa mennä vaan. Vittuillaan vähän. Kimmon puolesta. Just lopetitko mäpä sai sut tähän okulääreen? Komian näköistä. Komian näköistä. Ei me vielä ole. Eikö meillä? On tämä hieno. Meidän pitää kohta ajaa. Oletko joten vauhtikarkkeja? Jolloksia. Ei oo jollosta, kun meinas vähän... Jaloviina. Nämä pampersit meinas tipaa. Pappa sieltä tulla. 165-vuotias pappa tulla. Pappa painaa. Tulee keviästi. Hyvin tulee. Tulle. Nenän kautta hengittely. Kyllä. Astmanen lehemä. Onko lehemmilläkin tuottu? On raju ilma. Se on nimikin raju ilma. No nyt se on tuolla jo paikalla. Jarruttele siinä.
meni Kimmola pitkäksi. Aha, nyt meni kumipuu. No niin, tuli kävelyreissu. Kävelyreissu. Sulla hajos joku. Hajos. Mikä? Kumi. Voi vittu. Menikö ihan? Meni ihan vittuille. Pamahti mä vai? Joo. No niin Sami, mitkä on? No, viilis on korkea ja kalusto pelaa ja urheilu tuntuu hienolta ja kaikin puolin kaikki kunnossa. Menikö kumi? Meni kumiin, mutta onneksi ei mennyt. Meni pyöräilyhommissa eikä muissa hommissa. On rajua. Käy vaan, teillä kulkee. Mä tuun sen kulkiota. Vaillako mä oon tässä juoksemassa tämä rikkinäisen pyörän kanssa? Mitä nää olit vailla? Sä voit antaa sen repun meille, niin sulla on vähän kevyempää juosta. Mikä hörsky? Mitä mulla hän repussa oli? No, energiaa. Energiaa. Okay. Eikö se lähtee? Okei. Ehkä se kuuaa tai ei. Ainakin johonkin päin. Nyt Petteri hyvä tarina joku. Tää on rajua homma. Mä viimaan takapäin ikään kuin. Sami rupes jää täyttä. Tullaan varmasti joo. Tää on ihan uusi laji ehkä. No niin, me. Pikkusen alkea apukäällä. Oho, kato sinne apukäällä sinne pikkusen Petterin päin, että saadaan todistus aina. Mä en tiedä mihin se ohjaa, kun Se on just hyvä. tämähän heiluu tosakö. Heiluuko hullu? No niin, sanopäpä ohjaa sullekin päin, että oot pyöräilemässä tää. Mutta mä ajan pyörällä ilman kypärää. No niin, justiinsa. Mä oon vaarallinen. Annetaan tekoälyllä laitetaan sulle kypäräpää. Petteri, näytä ne karvaset pohkeet. Mäpä kokeilen vielä tuota raskasta tehdä. On hyvän näköistä, mutta leukaremmi on vielä kyllä auki. Se on vähän kaiuttu. Tää on hyvä. Vaihtaako ohi? Otappa. Mä ollaan tässä risteyksessä nyt. Äkäs 4. Ollaan siinä risteyksessä. Vai lähdetäänkö me kukakselle kiipiin? Mä en tunnistanut paikkaa. No sitten sun pitää tulla pyörän päälle, jos sun väsyy. Ei, en oo. Tää on hyvä. No älä anna sitä pyöriä! Oi älä nyt pani! On se hullu saatana, on se hullu. Niin se oli tommonenkin mahdollista. On se kyrpäkö, se ei vie multa pyöräkin. Häh? On se. Huhhuh. Miten 100? Joo. Miinus 100. Miinus 100. Ja kortonkin päälläkö ei suostu luopumaan. Kuulemma tulee kylmä. Ja vahinko.
joku emännän kanssa, jos sammutaan tilanne. Hei, nyt meni kato leikattavaksi pätkäksi. Ihan varmasti. Musiikkia tähän kohti. Oi vittu. Sulla on penkkikivi noussa, eihän tolla voi ajaa. Otapa se keskellä kiinni. Tulee se alamäki sitten, niin Sormet siihen ympäri. alamäki, niin pakko varmaan sitten himmailla ja taluttaa. No on varmaan se yksi. Ota Sami lähikuva. No niin, vielä ollut. On tai ei. No niin, jomminkummin.